Voi Otto. No sehän selvä. Otto mä oikeesti kuulee tommoista. Säkin saat pullaa jos saat pizza. No sä tuon pistetään tän pullaa. Pyydä Varstelat pulla. Maksa. Varstela kettu. Se muuten rimmaa. Siikka. Ota siikka. Nyt muuten alkaa olla hyvä fiilis. Vittu tulla auttaa. Vitu. Nyt alkaa olla hyvä fiilis. Nyt alkaa paska fiilis. Nyt vasta alkaa niinku tuntuu jolta. Äsken oli ihan paniikit. Nyt on niinku silleen tuntuu, että Samuli otas, Lauri otas, Otto otas. Kaikkea hyvin. Jees. Klikkaa vielä. Kohta alkaa tuntua ihan niinku olisi ihan selvä päivä. Joka? Onko mun ei karmista? Se on mun maa pahalla. No ei mennä kyllä ostaa mitään. En mä tiedä. Et sit pamata maanantai kun mä lähden koulussa. Miksi mä pamauttais? En mä tiedä, se vaan tuntuu ihan hirveä 367. Mä levin 360 taaksepäin. Metsäriin sit vaan nuolipuistot yhtäkkiä. Se on nuuskia ja kaikki. Siellä tulee virolaiset ja sit sanoo, mitä vittua sä teet? Sit vaan tulee dementti ja sit putoo maahan. Muhis! Muhis on vitun läpät. Ei haetaan muhis! Hei muhis on vitun läpät jutut. Hei missä on muhis? Tos, ihan lähellä. Vittu kun muhis asuu tuolla. Ei se asu tos. Muhis asuu tuolla. Asuu tuolla. No jos muhis ois täällä, tää ois vitun hauskaa. Muhiksella on aina hauskaa. Oikein sillä ois tylsää, niin kaiken mulla on hauskaa. Tää ois kaiken mulla tylsää, muhiksella on hauskaa. Tää niinku muhis se pikku, eli Jusu. Jusu the man. Mitä täällä on? Jos mä kysyisin vaikka vittu 280 promille, niin mulle ei anneta mitään. Mä en halua juoda enää mitään. Joo hyvä, tuota mä annan. Koska oikein. Lauri. Siihen kummankin reputonhan viinasta. Ei oikeesti. Onko vielä hajuvesi täällä olemassa? Samuli! Hakkaa kaikki, jotka ottaa hajuvesi. Ota hajuvesi itsellesi ja summata sitä kaikkea. Rainbow. Mikä tää on? Kortti. Pelikortti. Pelattiin juomapeliä, se oli ihan hauskaa, mutta sen jälkeen on ihan päivä. Purkkaa! Hajuvesi on mennyt paskaksi. Mitä voi vittu oikein? Ai! Nyt on paska piili. Jos Batman. Just